Dyniksellä jälleen hyvä mieli on, syy tietenkin on TE-toimiston asiat alkaa rullailemaan, kun toimistolla sujuvasti puhelimen vastaillaan. En tarvitse edes formulatallia, kun voin harrastaa toimistolla lippurallia. Torstai-päivä taas mulle vaihteesta vastattiin ja ihan väärään paikkaan mut yhdistettiin. Mutta ei hätää, sillä tänään kaikilla hyvä mieli on, syy tietenkin on TE-toimiston solo! Tänään kaikilla hyvä mieli on, syy tietenkin on TE-toimistoon. Ja vielä kerran kaikki mukaan. Tänään meillä hyvä mieli on, syy tietenkin on TE-toimiston. I love you, TE-toimisto.